Mä olen Mikko Järvinen. Startup Schoolissa mun titteli on projektipäällikkö. Mä teen muutamia meidän ulkoisella rahoituksella toimivia TKI-hankkeita, mutta ennen kaikkea se, mistä mä nautin, on opiskelijayrittäjien coachaaminen. Olen yrittäjä, yrittäjyyden opiskelija, yrittäjyyden elinikäinen oppija. Mitä halveksin? Halveksimista itsessään. En osaa vastata. Suurin pahe. Kahvi. Vuori. Sitkeyttä. Itsenäistä ajattelua. Työtaustasta sen verran, että olen 15 vuotta tehnyt töitä yrittäjänä, pikkusen ohjelmistojen parissa, pikkusen digitaalisen markkinoinnin parissa ja nyt viimeisimpinä yritysten omistajanvaihdosten parissa. Ylpeä hetki urallani, niitä on paljon. Yleensä ne on liittynyt ihmisten saavutuksiin, jotka on työskennellyt mun ympärillä. Parhaita hetkiä on tietynlaiset saavutukset meidän coachattujen yrittäjien kanssa. On saattanut liittyä johonkin oivaltamisten tapahtumisiin, ensimmäisten asiakkaiden saamiseen, jonkinlaisen rahoitusneuvottelujen etenemiseen ja tämän tyyppisiä asioita.